Sävellätkö yhä nykyisin yhtä paljon kuin aiemmin? Täytyy sanoa, että hitaammin. Ja toki säveltäminen on minulle elämänmuoto. Sillä minä elän. Ja sen takia kyllä minä uskon ja toivon, että se pysyy mukana loppuun asti. Ja itse asiassa nyt juuri 3 peräkkäisenä kuukaudena on kantaesitykset uusista teoksista. Täällä Lupaajat maaliskuussa, sitten yöllä ollaan huhtikuussa tämmöisen vanhan säveltäjän omaisuus. Ja sitten on seuraavassa kuussa vielä Madridissa Balada, eli iso kantaatti. Onko säveltäminen samanlaista kuin nuorempana vai jollain tapaa? Kyllähän se on totutumpaa. Tietty rutiinikin olemassa. Vuosien varrella, kun kävit läpi useampia sävellystyylisiä vaiheita 50-, 60-luvulla, 70-luvulla, hiljalleen sinne alkaa tulla tiettyjä elementtejä, joista nyt tietysti yksi on ihan temaattisesti tämä enkeli. Enkelit teosten nimissä ja ilmeisesti myös enkelit elämässäsi jollain tapaa. Voiko niin sanoa, että niihin aikoihin myös jollain tapaa löysit omimman tapasi säveltää musiikkia, omimman äänesi säveltäjänä? Kyllä kai se oli 70-luvun tienoilla tapahtui tämmöinen synteesin löytäminen. Niin kuin sanoin, niin oli siellä ollut oppilaat koonnut asioita tietooni ja muodostaa niistä kokonaisuus, synteesi. Se tapahtui joskus juuri tuolloin. Miten se enkeliin siinä tulee, niin tuskinpä se nyt enkelien puuhaa oli, mutta minä luin paljon Raina-Maria Lerkan nuotta ja sävelsin sitä. Ja siellä esiintyi enkeli, joka minusta oli fantastinen juttu. Siis se ei ole mikään tällainen yöpaitaan puettu blondiini, joka on tavallinen kirkollisen kitsin enkeli, vaan se on semmoinen pelottava. Ein jeder Engel ist schrecklich, sanoo se. Ja ne ovat kaikki kauhistavia, koska ne ovat niin voimakkaita ja suuria ja fantastisia. Jotenkin minä olen, niin se oli kyllä muistuma lapsuudesta, jolloin minä joskus 8-vuotiaana tai tienoilla ylivuotiaana näin monta yötä peräkkäin sitä enkelistä. Ei se ollut minun mielestä mikään enkeli. Se oli semmoinen tumma, valtava otus, joku semmoinen, enemmän semmoinen vuori, joka tuli minua kotiin taas ja otti syleilynsä ja pelkäsi sitä kauheasti ja tappeli vastaan. Ja aina se tuli joka yö uudestaan. Ja mä tappelin, kun mä heräsin. Ja sitten vasta kun mä opin laskemaan jertiä ja lopettamaan vastustamisen, silloin se väitellä hävisi. Ja minä jälkeenpäin sitten juuri selkeä lukiessa ajattelin, että tämä oli se minun schrecklich Engel. Se oli se, joka jo silloin tuli painimaan. Ja sehän on, se oli Jaakob, joka joutuu
painimaan enkelin kanssa, mikäli Raamatussa kerrotaan. Joo, ja minulla on tietysti valtava kunnia saada tällainen kohtelu, tämä paini enkelin kanssa osakseni jo tuossa vaiheessa. Se on minulla aina ollut jonkinlainen enne. Seuraatko yhä, mitä kaikkea nykymusiikin kentällä tapahtuu ja tietysti nyt erityisesti Suomessa? Mitä mieltä olet suomalaista nykymusiikista? No tietysti niin, että kyllä mä yritän paremminkin seuraan sitä aika satunnaisesti, kun ei ehdi. Ja oikein mä teen koko ajan. Ja ajatellaan ehti ja jaksaa, niin silloin teen musiikkia, sävel. Mutta satunnaisesti kuuntelen aina. Täytyy sanoa, että nykyinen musiikki, tässä monessa ainakin, tuntuu toistavan 1970-luvun musiikkielämää suuresti. Toistaa niitä vähän vähemmän fanaattisesti kuin silloin, mutta kuitenkin samoista asioista väitellään ja keskustellaan. Eikä mikään ole ihan oikein oleellisesti uutta, ei mikään. Tietysti siitä voi sanoa, että se nyt on innovaation neuvologia, jos aina vaatii, että pitää olla uutta. Ei siitä ole kysymys. Mutta eikä kuitenkin erilaista. Oletko saanut tehdä kaiken haluamasi? Ei ole niin, että on asioita, joita en ole ehtinyt tehdä ja voinut tehdä. Niitä on eräitä. Niin kuin sellainen opera, Dramatiseen. Se on jäänyt kesken. Ja joitakin muita tällaisia teoksia. Paljon on, jotka on jääneet tekemättä. Nythän olemme taas saaneet julkisuudessa kuulla ja uutisissa ja iltapäivälehtiä myöten kuulla asioita henkilökohtaisesta elämästäsi ja vuosikymmenten varrelta ikävistäkin asioista ja sellaisista asioista, joista tavallinen ihminen ei mielellään ehkä puhu eikä niitä muistele. Onko se nyt vaan ammatin varjopuoli vai tuntuuko se henkilökohtaisesti pahalta? No jaa, eikä se on sikäli valopuolelle kuulua, että ilman ei suurta intressiä ei kai Tiikkaja olisi kirjoittanut elämäkertaa, jossa tämä sitten tuli ulos tämä asia. Ja totta kai se draama, josta on kysymys, niin en tiedä, mitä siinä on. Se kuuluu elämään. Siitä ei pääse mihinkään. Se on tosiasia. Eikä me millään lailla voi sanoa edes katuvani mitään, mikä on tehnyt. Ja se on ollut välttämätöntä. Kaikki on ollut. Se on vitoinen asia, että
ajan myötä tulee saa käsityksen lopulta siitä, minkä takia jokin asia on tapahtunut. Kun siitä on kylliksi välimatkaa. Ja nyt näihin kirjan kertoviin tapauksiin on kylliksi välimatkaa. Voi olla niiden, voin ne ymmärtää. Mitä sanoisit, mitkä ovat olleet tärkeimpiä asioita, jotka ovat antaneet sinulle voimaa näiden vuosikymmenten ja elämäsi, urasi varrella? Kyllä se on ollut säveltämisen kiehtovuus. Se tavaton feedback, joka siitä on, että minä teen perusti työtä ja saan siitä koko ajan vielä enemmän. Ja tekijä, joka on ollut hyvin tärkeä vuodesta 1982 asti. Sen jälkeen on Sini, joka on mulle valtavan tärkeä elämän osoittaja, elämän kumppani, elämän palauttaja. Hän on se toinen asia. Mitä ajattelet elämästä nyt? Nyt ajattelen, että se on parhaimmillaan.